Proud, free and speaking true. Romanipe podcast. Tervetuloa kuuntelemaan Romanipe-podcastin uutta jaksoa. Mä oon Dimitri Lindgren ja tänään sukelletaan romanitaiteen maailmaan. Miten romanitaide näkyy ja kuuluu? Miten se rakentaa meidän identiteettiämme ja taistelee kohtaamiamme stereotypioita vastaan? Meillä on tänään täällä studiossa mun lisäksi yksi upea romaninuori. Ja aloitetaan ihan sillä, että sä kerrot, kuka sä oot, mitä sä teet vapaa-ajalla ja kerro myös siitä, että opiskeletko sä vai ootko sä töissä? Mä oon Vivian Lindgren ja mä työskentelen Helsingin Diakonissa-laitoksessa. Mä oon osana Romanipe-projektia. Ja Joo. vapaa-ajalla sitten tykkään laulaa ja Joo. ihan tämmöistä perus. Joo. Minkälaisia lauluja sä tykkäät laulaa? Mä tykkään balladeista. Joo. Onko sulla jotain tiettyjä syitä siihen, että miksi sä tykkäät balladeista vai? No joo, että mä haluan välittää sen tunteen, että siinä on sitä tunnetta. Joo. Mä oon myös kuullut vähän juttua, että sä osaat myös eri romanikielen murretta ja tykkäät kuunnella muun muassa noiden Baltian romaneiden lauluja, niin mikä sua niissä lauluissa sitten niinku kiehtoo? No ne on vähän semmoisia reippaita ja sitten ne tuo sitä meidän kulttuuria tosi paljon esille. Että Joo. No mulla onkin kans itsellä vähän toi sama, että mäkin tykkään niinku laulaa balladeja, tosi semmosia niinku vähän niin sanotusti itkuvirsejä, mutta sitten mä taas tykkään kuunnella esimerkiksi niinku eri maitten romanimusiikki, joka on semmoista tosi nopeata ja remstä, koska siinä jotenkin välittyy se iloisuus, ja sitten mä myös niinku ihailen semmoisia lauleja, jotka pystyy laulamaan nopeita remstä lauleja, koska se ei ole mun juttu ainakaan. Joo. No, miten sitten Vivian romanitaide? Mitä romanitaide merkitsee juuri sulle ja onko se perintö vai onko se jotain uutta? mulle perintö on ääntä. Että laulu on se, mitä meillä on aina ollut ja tulee olemaan, vaikka me oltaisiin menetetty kaikki muu. Laulu ja ääni kantaa läpi historian, nykyhetken ja tulevaisuuden. Vaikka emme voi tietenkään tietää romani ääntä tulevaisuudessa, että millainen se tulee olemaan, mutta sen voin sanoa, että erilainen se on. Ihan varmasti. Jos miettii sitäkin, että minkälainen se romanitten ääni on ollut niin kuin historiassa, niin verrattuna tähän päivään, niin onhan se jo niin kuin siihen vanhaakin verrattavissa niin kuin ihan erilainen, mitä se tulee sitten tosiaan tulevaisuudessa, sitä ei voi tietää. Ja ehkä mulle taas se romani niin kuin taide, tai mitä se merkitsee mulle, niin mä teen tosi paljon niin kuin, tämmöistä graafista romanitaidetta romanina, ja kun romani itse tekee sitä taidetta, oli sitten mitä tahansa eri taiteen lajia, niin siinä näkyy romani kädenjälki, ja silloin voimme todella puhua niin sanotusti romanitaiteesta. Ja lisäksi mä koen niin kuin tekeväni vastarintaa sille, että historian kirjoissa ei olla hirveämmin kuvitettu kunnolla romanien monimuotoisuutta tai historiaa ylipäätänsä, niin mulle on tosi tärkeää esimerkiksi vaikka iPadilla piirtää niin kuin semmoisia historiallisia romaaniaiheisia kuvituskuvia, mitä mä sitten aika usein postailen sosiaaliseen mediaan. Voiko Vivian romanitaide rakentaa romani-identiteettiä tai ylipäätään identiteettiä, ja voiko se jopa parantaa sitä, että meillähän on usein kerrattu, keitä me ollaan ja mistä me tullaan? No kun me laulamme romanikielellä, niin sekin on itsessään teko, että kielikin on omanlainen taiteen eri muoto. Totta. Ja kun me kuulemme, että joku laulaa meidän kielellämme sillä kielellä, jota meidän yhteisömme vanhimmat on vaalineet, niin siitä herää sellainen tunne, jota ei pysty selittämään sanoin, koska sen tunne on vaan, minkä romani voi tuntea. Että jokainen romanikielen sana, jota käytämme puheesta ja laulussa, on osa historiaa ja silta menneisyyteen. Totta, hyvin sanottu. No, mitä puhutko sä itse suomen romanikielen murretta? No, jonkun verran. Joo. Ja mä oon vähän kuullut, että sä myös puhut niin sanotusti eri romanikielen murteita, että mitä puhutaan tuolla Euroopassa laimilteen, niin onko se lisännyt esimerkiksi niinku sun romani-identiteetin, niinku, onko se niinku enentänyt sun romani-identiteettiä? Joo, on. Joo. Että sehän on niinku myös tutkittu juttu niinku ihan, että oli se niinku kuka tahansa ihminen, niin se kieli, tai oli se kieli mikä tahansa, niin se kieli on yksi niinku vahvin osa ihmisen niinku identiteettiä. Joo, mahtava kuulla. Entä sitten ne haasteet? Näkyykö romanitaidetta tarpeeksi ja kuinka sä toivoisit sen näkyvän ja mitä sä toivoisit tulevaisuudelta? No mä ainakin toivon, että tulevaisuudessa romani-artistit kaikilla taiteen eri aloilla voivat tehdä omaa taidetta
ilman selityksiä niin yhteisössämme kuin etenkin sen ulkopuolella. Että se meidän taide ja romanius on voimavara eikä mikään kahlitseva kultti, koska se on sitä, mitä me ei olla. Koska sitä me ei olla, aivan me ei olla kahlitsettu yhteisö tai kahlittuja ihmisiä, vaan enemmänkin romanit on just sitä, että ollaan eläviä persoonia ja ollaan tykätty aina olla niin semmoisia räiskyviä ja iloisia persoonia. Ja mä ehkä haluaisin myös nostaa ehkä historiasta sen verran vielä, että on ollut monia eri romanitaiteilijoita, jotka on ollut semmoisena voimavarana ja tienraivajina yhteiskunnalliseen asemaa ja siihen romaneiden taiteen edistämisen. Niistä muun muassa on ollut just Taisto Tammi, on ollut Anneli Sari, Horttokaala ja ketä kaikkea niitä on ollut. Niin mä jotenkin ehkä näen ja koen myös senkin, että ellei heitä olisi ollut, ellei he olisi tehnyt sitä työtä, niin se olisi meille tämän päivän nuorille ihmisille vielä haastavampaa. Ja mä oon myös sitä mieltä, että se romanius, romani-identiteetti, romanikulttuuri tai taide, että se ei näy vielä. Ja valitettavasti yleensä, jos romanitaide on näytillä tai on näkyvää, niin se on valitettavasti jonkun romaniyhteisön ulkopuolelta olevan henkilön tekemä. Että tämäkin on jotenkin semmoinen ehkä, mikä tekee omalla tapaa ehkä turhautuneeksi, että jos sitä on esillä, niin sitten se ei ole romanin itse tekemää. Että tulee vähän semmoinen, että eikö se kelpaa sitten, jos on romanin omaa tekemää. Sitten me voitaisiin sanoa niin, että tämä keskustelu on ollut aika lyhyt, ja tämä jakso on ollut aika lyhyt. Tosiaan piti olla tässä Vivianilla, piti olla toinen kaveri mukana, että mulla piti olla 2 haastateltavaa, mutta valitettavasti hän sairastui eikä päässyt osallistumaan tänään. Mutta tämä keskustelu on silti ollut lyhyttä ja ytimekästä, todella voimakasta ja mun mielestä esille noussut tosi tärkeitä ja kaunta mielipiteitä ja asioita. Kiitos siitä, Vivian, sulle. Ja romanitaide ei tosiaan ole vain koriste, se on voima ja keino, jolla me romanit purkamme tunteitamme ja tuomme esille itseämme, historiamme, kulttuuriamme ja kaikkea sitä, mitä romanius meille itse kullekin merkitsee ja sitä, mitä se on. Iso kiitos sulle, Vivian, kun osallistuit ja terkkuja sinne kipeälle kaverille. Varmasti kuulet tämän jakson jossain vaiheessa. Haluan kiittää teitä kaikkia kuulijoita ja toivon teille valoa ja taidetta teidän elämään, nimenomaan romanitaidetta. Ja seuraavaan Romanipe-podcastin jaksoon. Kiitos kaikille ja näkemiin.